Fight! Dropped.
ship. Ei näkynyt ketään. Sen käyttönappula sinne eehen. Se on kaikissa muissa pelissä se Jussi. Joo, mä äsken vaihdoin niitä siinä pelin aika, ehkä meni vähän. Ei, mutta kato, kun mulla on e-abilitinä. Ei kannata. Tää on muissa peleissä abiliti, missä ei oo Jussi. Niinku, mont abilitinappulaa se tarvitsee. Mulla on middle mouse, mulla on kolme abiliti hiiressä ulti. Mulla on näppäin, missä se kuuluu. No mulla on niinku hiiressä.